Olen Arto Nyypakka, servissiteknisian toimipisteenä Kalajoki. Tuulivoima-asentajan työ sisältää huoltoa, varastohallintaa, monitorointia, asiakaspalvelua. Työ on varsin monipuolista. Minä olen Jari Mehtälä, olen Senior Lead Tech Nordexilla vastuualueena Keski-Suomi. Mä oon insinööri omalta koulutukselta ja mulla on semmonen tietynlainen, miten mä sanoisin, semmonen kiinnostus näihin vehkeisiin rapata niitä, niin mä saan hyvä olo sitten, että mä saan vaikka hankalaa vielä korjattua viikonlopussa, että se mulle antaa, niin, että kaikki on tyytyväisiä yleensä siinä vaiheessa, niin mulla on hyvä lähteä viikonlopulomille. Tässä työssä on parasta se, että joka aamu voi hymyssä sun lähteä töihin ja tietää, että on hyvä työporukka siellä, minkä kanssa lähdetään työskentelemään. Ja tämä työ on äärettömän vaihtelevaa. Ei tiedä, vaikka aamulla on mielessä mitä lähtee tekemään, että mistä illalla lähtee sitten taas kotiin. Työt tuulivoima-alalla ei ole mitään ekstremejä, vaikka ollaan tuolla korkealla. Turvallisuus on aina ykkösasia ja sen puitteissa tehdään työt. Tähän sopii kaikki, jotka on kiinnostuneita kunnossapidosta, tekniikasta, sähköstä. Tähän sopii tosi monelle erilaiselle tyypille. Eli ei tarvi olla edes vianhakijatyyppinen. Sä voit olla ihan hyvä huoltohommissa. Tietokoneita olisi hyvä osata käyttää edes perustasolla. Mehän koulutetaan kyllä sitten. Ala kehittyy jatkuvasti ja työnantaja kouluttaa meitä. Välillä käydään Saksassa koulutuksessa paikan päällä. Välillä kouluttaudutaan sitten Teamsin välityksellä toimistolla. Ja nyt tänäänkin meillä on tässä 7-8 ukkoa koulutuksessa. Ihan jatkuva koulutus. Työturvallisuus on isossa roolissa meillä tällä alalla, koska työskennellään korkealla ja sähkön kanssa päivittäin sekä työkalut on välillä painavia ja niissä on paljon voimaa. Työnantaja tarjoaa hyvät välineet siihen, että pystytään toimimaan turvallisesti ja päästään terveenä kotiin. Mulle on tosi iso asia tässä hommassa se, että mä voin tehdä töitä 20 vuotta näiden vehkeiden kanssa. Sitten kun se puretaan, kun aika tulee pois, niin siinä kasvaa kukka seuraavana kerralla. Tää on puhasta homma. Tervetuloa töihin.